koira ja mopo. On tommonen 62 vuoden Jupiter Swingi. Siinähän on tommonen Sassin moottori. Tää on vähän tämmönen kärsinyt laite, ei oo hienosteltu eikä mitään, mutta kilvissä ja onhan tällä monta reissua ajettu. Iisalmeen ja minne kaikkialle. Semmonen laite. Tätä ei ole laitettu edes käyntiin vielä, tälle vuotta. Vanhat bensatankissa ja kaikkea muuta mahdollista. Kaivoin sen tuolta. Niin semmonen tapaus. Semmonen tapaus, joo. Tähän voisi kokeilla vaikka hinkata käymään, en tiedä lähteekö se. Voi olla, että menee hermot enemmän kuin se käy.